No niin, tässä oli sitten tää eteinen. Täällä on vielä vaatteita, muutenkin ihan sotku se koko kämppä. No katsos, kun nämä edelliset asukkaat pinästyi aamulla, joka täällä oli. Ja ne jätti kaiken ihan levälleen, mitä ne muita paleita. No niin, eli tässä on siis keittiö. Joo. Ja tässä on olohuone. Ei tarvitse tuota miestä. Minä sä mies oikein höpiset? No niin, tässä on sitten lasten huone. Mulla ei kyllä oo mitään lapsia. Sitten mennään ulos. No niin, eli kuten näet, tässä on makuuhuone, joka ammottaa täysin tyhjyyttään. Mitä sä oikein pelkäät? No niin ostatko sinä tämän talon sitten? No kyllä minä tämän varmaan otan. Paljon tämä maksaa? 20 000 euroa. Katsotaan mulla niin paljon. Kelpaaks tää? Okei. Missä se shampoo on? No siellä vieressä vasemmalla. Ah, kiitos. Kiitos.